se on sitten Possen kausi ohitse. Millainen kausi oli? Oh, no vitsi, meidän kausihan on siis aina ollut huikea, että kausi kuin kausi, että tapahtuu yhtä jos toista, kaikennäköistä jännittävää ja hauskaa, ollaan naurettu ja siis huikeita juttuja, huikeita vieraita, ollaan saatu upeita kohtaamisia ihmisten kanssa tuolla ralleissa ja niin kuin mahtavia muistoja ja hetkiä, että nyt on vaan sellainen kiitollinen olo jälleen kaikille. Mikä on ollut sulle kaikista mieleenpainovin juttu tällä kaudella? Tällä kaudella? Tosi vaikea valita yhtä. Mun mielestä noissa koosteissa oli tosi kivasti laitettu ihan niin kuin monia erilaisia yksittäisiä hetkiä. Mä tykkään kyllä ehkä eniten aina näistä kaikista tämmöisistä kromasketseistä ja niistä semmoisista lyhyistä pienistä sketseistä, mitä me tehdään. Semmoisia ihan niin kuin älyttömiä, missä ei aina ole mitään tolkkua, mutta niin kuin, ne on mun mielestä hauska. Ja musta on tosi kiva aina heittäytyä johonkin ihan hölmöön juttuun. Ja olla jotain ihan muuta kuin oikeasti on sellainen niin kuin vitsihuumorilla mennä vaan, niin se on aina hauskaa. Mutta sitten ehkä yksi mun tämän kauden suosikkihetki oli se mun pieni hetki lohikäärme äitinä, kun mä sain näytellä siinä yhdessä lyhyessä sketsissä Daenerys Targaryen ja mikä se nyt on siinä Game of Thronesissa. Se oli niin kuin mun hetki. Se on, mä oon ihan kottifani. Kuulin vähän, että oot helposti yllytettävissä, niin mikä on ollut semmoinen isoin yllytys, mihin sä oot lähtenyt, tai pahin? Tässä ohjelmassa? No ehkä koko ohjelma. Että jos tänne tulee, niin sitten täytyy olla jollain tasolla niin kuin jotain vinksallaa, että tässä, niin kuin, tähän porukkaan naksahtaa niin kuin nenä päähän. Mutta niin kuin, joo, ei vitsi, en mä osaa sanoa. Kyllä täällä on niin upeita niin kuin juttuja tehty, että mä oon tykännyt kans tehdä noita meidän stuntteja, mitä mä oon muutamaan päässyt mukaan ja muutamaan tehnyt kans meidän kausien aikana. Niin ne on niin kuin semmosia ikimuistoisia hetkiä, että paha sanoa, paha valita. Mut mun ehdoton inhokki on etikka, kalakastike. Ne on niinku semmosia, mitä mä toivon, että mä aina niinku rukoilen, että älä tuu mulle missään pelissä. Ja sit just niinku ihanaa, että jauho lentää. Se on ihan kivaa. Mut sitten ehkä, joo, no siinähän ne niinku on. Mut sit toinen yksi mun ehdoton inhokki niin on sähköpanta. Et se on nyt sit semmonen, minkä voi mainita, että aina yritän vältellä.